Kysytään ensin, että miltä tuntuu lähteä kentälle avauskuusikossa verrattuna siihen, että aika usein olet hypännyt vaihtopenkiltä silloin, kun tilanne on mennyt vaikeiksi ja kummassakin tapauksessa kuitenkin on näyttänyt, että homma toimii aivan erinomaisesti. No onhan se tosiaan eri lähteä koko peli alusta asti pelannut. Toi. Yleensä on ollut aika lohduton tilanne silloin, kun joutunut kentälle. Tietenkin niitäkin tilanteita on ollut, että on päässyt jatkaan periaatteessa seuraavaa erää. Ja toi. Mutta tosiaan nyt on päässyt pari peliä pelaamaan suoraan avauksesta ja onhan se ollut mukava pelata niinkin peli. No, lauantaina pelattiin ottelu Saimaa Volleyta vastaan ja ennakkoasetelmissa Saimaata koitettiin sovitella sinne runkosarjan jumposijalle ja sitten Valepaa on soviteltu monissakin arvioissa ihan sinne kärkijoukkoihin ja odotukset tietenkin oli, että ottelun lopputulos olisi aika selvä, mutta kuinka siinä sitten kävi? Niin, en mä tiedä sitten, nehän on vaan puheita ennen kautta, että mitä kukakin, minne sijoittuu kauden loppuun, mutta tämä on aina tämä kauden alku tämmöistä vähän. Siinä nyt huomasi, että välillä peli sui loistavasti, välillä taas sitten, että sitä aaltoilua oli vähän liikaa. Että. Mutta kyllä mä luulen, että sitten tästä kun päästään niin kuin Ollikin kanssa enemmän harjoittelemaan yhteen ja saadaan se peli luistaan paremmin, niin sitten tulee se varmuus sitten esille. Eikä missään tapauksessa ollut kysymys, että ne olisi lähdetty vähän asennevammaisesti takki auki. Ei se sillä lailla ollut, että kyllä tiedettiin, että mikä porukka tahansa tässä tällä hetkellä liigassa on semmoinen porukka, että tarvii tosissaan pelata, että yksikään piste ei tule ilmoitteeksi. Että kävelyvauhtia ei voida harrastaa, jos ottelu meinataan voittaa. Ei todella. Hyvä. Sunnuntaina kohdattiin sitten Sanvoli ja vastus oli ennakoissakin ainakin suurelta osin odotettavissa kovempi, mutta peli oli aika tasasta. Voitto sieltä kuitenkin tuli. Sanvolan kanssa on ollut aikaisemminkin hankaluuksia, että aina ei pisteitä sieltä Sanilta ole herunut. Miten Eero näkisit tämän ottelun? No, otteluhan lähti liikkeelle tasaisissa merkeissä, että sinne tuli piste molemmille vuorotelle. Se siinä huomas kyllä, että niin kuin yhteistyöpeli toimii paremmin mitä edellisessä pelissä ja porukalla tuli onnistumisia, mutta sitten taas se sama mikä lauantainakin oli se pelin aaltoilu, niin sitä tuli vieläkin vähän liikaa. Mutta nyt oli huomattavasti parempi henki porukalla ja että parempaan suuntaan mentiin kuitenkin. Mistä se aaltoilu sitten johtuu? Onko se näin, niin kuin taisit jo sanoakin, että kausi on alussa ja vielä ei ole niin kuin kaikki pelaajat sillä lailla hitsaantunut yhteen, että haetaan sitä joukkueena pelaamista? Niin, ja se varmaan on ollut ainakin, että niin kuin hyvän suorituksen jälkeen tulee äkkiä huono suoritus ja tällä, että tässä saada vaan sitä painetta sinne vastustajalle entistä enemmän, mitä toi oman hyvän suorituksen jälkeen, että jatkaa vaan niitä hyviä suorituksia, mutta se just, että vähän pallo jännittää hyppysissä vielä, että kyllä siitä. No, miten tuo oma osuutus, niin kuin todettiin, että onnistuit molemmissa otteluissa kyllä todella hyvin, miten koet itse, että oletko siihen hitsautunut sillä tavalla, kun itse haluaisit, niin siihen joukkueeseen, näinkö pelaat koko ottelun? No, joo, itse asiassa kyllä, että ei se, että hyvin on sekä Antin että Tonin kanssa passipeli on toiminut ihan hyvin, ei siinä mitään. Enemmän tietenkin Tonin kanssa on harjoituksessa pelannut, mutta Antin kanssa kyllä onnistuu, ei siinä. Ei siinä. Mitäs sulla oli kysymys? Niin, että koetko itse, että pelaat sen joukkueen kanssa niin kuin hyvin, sopeudut siihen joukkueen
Niin, joo. Aivan kyllä, että tosiaan se siihen joukkueeseen, vaikka mäkin tulin vähän myöhemmin kesällä, niin pääsin heti mukaan taas siellä tuttuja pelaajia suurin osa viime kaudelta. Ja nyt sitten saadaan pitkä kausi vielä aikaa. Kyllä, ei mitään sellaisia vaikeuksia. Joo, molemmista otteluista tuli 3-2 voitto, joka on siis paljon parempi kuin jos vaikka olisi tullut tappiot, eli pistetili ei olisi karttunut ollenkaan. Että kausi on alkanut paremmin kuin viime kausi, ja viime kausi on kuitenkin päättynyt melko hyvin, että jos sinne päästään. Ja ei ole ehkä ennenaikaista näitä asioita arvioida, mutta että kausi on alkanut hyvin. Ensi lauantaina sitten Sylvälle saapuu Muurle tuolta Muuramasta. Sitä ennen kuitenkin Valepa käy pelaamassa tuolla Aurassa Auran Vannasta vastaan Suomen Cupin ottelun. Pelataan ensimmäistä kierrosta. Mutta lauantaina siis Muurle, ja Muurlehan on takavuosina juottanut niin sanotusti Kalepalle monta kertaa katkeran kalkin, ja sitä kalkkiahan Muurle juotti viime sunnuntaina iskulle puhtaasti voittamalla 3 reikää. Mites Eero, tykkäät Muurlesta, oot pelannut kuitenkin Muurlea vastaan pari viime kauden aikana, ja minkälainen joukkue sieltä tulee? No, tarkkaan en saa sanoa, että uusi hakkuri, uusi keskimies ja hyvä libero, mutta muistan sitten, tai koko joukkueesta en oikeastaan tiedä sen enempää, mutta luultavasti kova porukka niin kuin kaikki muukin tällä kaudella. Kyllä siinä Muurilassa taitaa olla sullekin yksi tuttu mies, nimittäin Heiskasen Ville, joka pelasi Valepassa, niin nykyään siellä YT:nä. Ai niin onkin, joo. Että toi Villen kanssa ei olla samaan aikaan Valepassa pelannut. Joo, mutta Ville oli kautta aikaisemmin, kun sä tulit. Joo, kyllä, mutta niin kuin tunnen kuitenkin. Joo. Sitten siellä on nuoria kavereita, joita varmaan on omista junioreista nostettu tai näin päin pois. Että ilmeisen varteenotettava joukkue kuitenkin, jos tuossa vastikään on pystynyt iskunkin kaatamaan, niin kyllä Valepakin saa noterata ihan täydestä muuten. Sieltä voitto irtoa. Mutta milläs konsteilla, Eero, Muurle saadaan kaadettua? Eli mitkä mahdollisuudet Valepalla on voittaa? No, meillähän on hyvät mahdollisuudet voittaa, mutta että se, että saadaan se yhteispeli toimiin niin kuin se toimi sunnuntaina parhaimmillaan, niin saadaan koko peli pelattua sillä yhteistyöllä ja temmolla, niin mä luulen, että Muurame kaatuu kyllä. Hyvä. Tämä me tullaan näkemään sitten lauantaina, ja se pelikin alkaa jo ajoissa, eli kello 15, koska illalla sitten juhlitaan tuolla Hellivuoressa sitä Oktoberfestiä, ja varmaan siellä sitten Valepan toivon mukaan voitokas joukkuekin sitten esiintyy vammalaisille lentokoneyleisölle. Näin toivon. Kiitoksia, Eero Jokinen, ja onnea sinne lauantain otteluun ja tsemppiä tietysti koko kauden. Kiitoksia. Kiitos.